Rakkaat raviurheilun ystävät, on taas se aika, kun Arctic Horse Race tulee. Maaliskuussa 16. päivä mennään jälleen ja nythän meillä on tässä Arctic Horse ennakkostudio lähtemässä käyntiin ja kausi 3 on nyt kyseessä tätä ennakkostudiota ja mikä sen hienointa, kun päästä jälleen kerran kiinni tähän loistavaan tapahtumaan ja koko ravikans on jo kohissut tässä alkuvuoden aikana, mitä tuleman pitää, nimittäin näiden suurten tuttujen tähtien, esimerkiksi viime vuonna kun Daniel Redén hyppäsi kelkkaan mukaan ihan kirjaimellisesti, niin hän jatkaa myöskin tänä vuonna tässä ja on myöskin yhteistyössä tässä Arctic Challenge-tapahtumassa yhdessä pääyhteistyökumppani Kemppitallin kanssa ja sieltä on haalittu sitten jälleen tämmöistä pientä spesiaalia ja erittäin spesiaalia onkin nimittäin Björn Goop on saatu antamaan hyväksyntänsä sille, että hän tulee tänne Mäntyvaaraan ajamaan kilpaa ja nauttimaan muutenkin tästä arktisesta tunnelmasta, mitä pystytään täällä Rovaniemellä luomaan. Se on iso juttu ja lisäksi tähän Arctic Challenge kuskikilpailuun on tulossa vähän muutoksia. Siellä on pistelaskuun muutoksia ja ennen kaikkea näihin osakilpailujen palkintoihin ja niistä saamme sitten Kimmo Kempin kertomaan puhelinhaastattelussa vielä enemmän ja tarkemmin ja myöskin Kimmon tunnelmia, että miten hän on ollut tässä hommassa nyt mukana ja millä fiiliksillä mies on tulossa tänne Mäntyvaaraan maaliskuussa. Ei pelkästään tuo lauantain 16.3. ravitapahtuma ja Arctic Challenge kuskikisa ole se ainut juttu. Siellähän on kovatasoiset lähdöt tulossa varmasti muutenkin hienoilla palkinnoilla ja jo perjantaina nämä tähtivieraat niin Suomesta kuin Ruotsista ja myöskin kenties jostain muualta maailmasta, sekin ylläri tässä selviää tulevien jaksojen aikana, ovat tässä yhdessä tällaisella porosafari-toiminnassa. Siellä on moottorikelkkailua, toki myöskin pilkkimistä ja sitten illan kruunaa vielä tuommoinen yhteinen illallinen ja mikä hienointa tänä vuonna erikoisuutena myös sinä, ihan kuka tahansa siellä kameran toisella puolella pystyy osallistumaan tuohon mukaan. Siellä on vielä muutamia paikkoja jäljellä niin tuohon safarille kuin myös sitten illalliselle, joten kannattaa sieltä tutustua rovaniemenravirata.fi tai arctichorse.fi, muun muassa ne osoitteet, mistä löytyy sitten lisätietoja. Pystyy varaamaan itselle tuon paikan näiden huippu-urheilijoiden seurassa ja jakamaan vähän ajatuksia ja fiiliksiä, että mitä he ovat mieltä tästä Lapista ja muutenkin raviurheilutoiminnasta ja sitten tekemään uusia tuttavuuksia. Mikä sen mainiompaa. Tämmöisellä kattauksella lähdetään viemään ennakkostudioita eteenpäin ja seuraavaksi sitten siirrytäänkin jo puhelinhaastiksen pariin. Ja nyt meillä pitäisi olla langan päässä lupaamani henkilö, eli Kimmo Kemppi. Terve Kimmo. Tervehdys vaan. No niin. Nythän on semmoinen tilanne, että kun viime vuonna alkoi jo tämä yhteistyö Kemppitallin kanssa ja nyt sitten Kemppitalli taas pääyhteistyökumppanina tässä Arctic Challengeissa, niin otetaan semmoinen alkuajatus tai sysäys siihen, että vielä ehkä kertauksenakin on tätä aiemminkin käyty, mutta että mikä sai jatkamaan tässä tapahtuman ympärillä tässä pääyhteistyökumppanina? No kyllä se oli tämä ainutlaatuinen konsepti, miten voidaan pohjoisessa niin kun ensinnäkin järjestää raveja. Se on monelle niin kun suomalaisille se on tavallista, mutta näille osalle ulkolaisista kuskeista niin sehän on niin kun aika eksoottista. Ja sitten se konsepti, että siinä on myöskin muutakin, että yhteistyökumppanit ja henkilöt pääsee niin kun tapaamaan kuskeja niin kun sitä niin kun hyvin läheltä. Kyllä, ja sitten mikä tässä on vielä ehkä muuttunut tuohon aiempaan viime vuoteen, niin että olet ollut paljon myöskin mukana suunnittelemassa nyt tätä vuoden 2024 tapahtumaa, eli sieltä on tullut semmoisia ideoita ja ajatuksia. Tuo Arctic Challenge-konseptihan on kuskikilpailun vähän muuttunutkin tässä edellisestä, niin jos tiivistäisit pähkinänkuoreen tämän, niin minkälainen kuskikilpailu tänä vuonna on odotettavissa näiden osamatkojen palkintojen pisteenlaskun suhteen? No meillähän tulee mielenkiintoisia kuskeja
nythän me ollaan tänä vuonna otettu yleisö mukaan. Yleisö pääsi vaikuttamaan siihen, että ketä tulee ja tästä erittäin hyvä asia ja toivottavasti se tuo myöskin niin kuin omia faneja sitten paikan päälle seuraamaan tapahtumaa. Ja tarkoitus olisi tänä vuonna, että ajetaan vähän niin kuin kuninkuusravi-teemalla, eli 3 osalähtöä ja kokonaisaikaa on sitten se, joka ratkaisee. Että viime vuonna oli nähtävissä sellaista, että tasoerot hevosilla oli aika isoja, niin ajateltiin, että ehkä tällainen niin kuin aikakilpailu voisi sitten olla niin kuin mielenkiintoisempi kokonaisuuden kannalta, että silloin se tasaisuus ja tarkka ajaminen niin voi vaikka palkita, vaikka ei voittaisikaan yhtään lähtöä. Kyllä. Tosiaan, niin kuin sanoitkin, niin vähän kuninkuusravi hengessä, eli 3 eri osamatkalla on nuo, ja siellä on 1 kylmäveristen lähtö ja sitten 2 lämminveristen osalta tuossa. Oletko tyytyväinen nyt tähän pakettiin, mitä on tulossa? Ja ennen kaikkea, oletko tyytyväinen näihin kuskivieraisiin, joita on saatu haalittua? Kyllä on erittäin tyytyväinen, että on aivan mahtavaa, että joku Björn Goopin tasoinen henkilökin on ottanut kutsun vastaan ja varaa kalenterista aikaa ja tulee tutustumaan tapahtumaan samoin myöskin viime vuoden menestyjä Emma Värey ja Henry Boström on paikalla ja tietysti kaikkiahan ei ole vielä julkistettu, mutta siellä on lisää mielenkiintoisia kuskeja tulossa ja kyllä mä näen, että tämä konsepti varmasti niin kuin vähän niin kuin kuninkuusmatka teemalla, niin tulee olla erittäin mielenkiintoinen loppuun asti. Aivan varmasti. Täällä ainakin täällä Lapissa näkyy tuo semmoinen positiivinen vire ja pikkuhiljaa alkaa sitä pöhinää tulla kohti tuota maaliskuuta. Niin miten siellä, jos ajattelet, että kun kuljet raveissa ja olet, että siellä oma tallitoimintakin pyörii aika lailla varmasti jo täysillä siellä Lahden seudulla, niin onko siellä tullut tämmöisiä ihmisiä, kenties kyselijöitä tai selkään taputtelijoita, että hei, teillä on hyvän kuuloinen meno tämän tapahtuman ympärille? No meillähän kaikki hevoset on talvitreenissä, että me ei tällä hetkellä kuljeta raveissa, niin varmasti hyvää palautetta tulisi, jos siellä käytäisiin, mutta kyllä me nyt keskitytään tämä jakso tässä nyt siihen, että valmistaudutaan mahdollisimman hyvin alkavaan kauteen meidän niin kuin kalustolla ja somen kautta on tullut positiivista palautetta ja se on aina niin kuin hyvä juttu. Kyllähän tässä niin kuin yhteistä hyvää yritetään tehdä ja ehkä tämän niin kuin punaisena lankana voisi olla se, että muutkin raviradat ottaisi huomioon niin yhteistyökumppaneita, kuljettajia ja omistajia niin kuin paremmin ja myöskin sen loisi sitä mahdollisuutta, että uudet ihmiset pääsisivät myöskin niin kuin mahdollisesti niin kuin lähelle näitä ammattikuskeja ja vaihtaa välillä muutama sana heidän kanssaan, ettei he vaan siellä niin kuin tallikurvissa sitten, että pääsisi vähän lähemmäksi. Kyllä, ja tuo onkin hyvä tuosta ottaa aasinsilta tähän, että lauantaina, kun on 16. maaliskuuta tämä itse ravipäivä, mutta siinä perjantaina sitten tapahtuu, kun on tätä oheistoimintaa ja sitten tämä illallinen vielä, johon pystyy kuka tahansa osallistumaan, niin eikö tämähän on juurikin semmoinen mahtava kädenojennus ihan kelle tahansa asiasta kiinnostuneelle, että päästä näkemään näitä tähtiä ihan läheltä. Kyllä, ja siellä on mahdollisuus päästä kaikkien kanssa keskustelemaan ja me ollaan kuitenkin raviurheilijat, ollaan hyvin tiivis yhteisö, niin Daniel Redeni ja Björn Goop ei välttämättä pääse silleen heidän kanssa keskustelemaan, niin nyt on ainakin oiva tilaisuus, jos tulee Arctic Challenge Racea seuraamaan, niin pääsee vaikka pyytää varmaan nimmaria ja ottaa jonkun fanikuvankin halutessa. Niinpä, ja se on varmasti tosi iso asia ja tämmöinen harvinaislaatuinen tilaisuus. No, otetaan tähän loppuun vielä semmoinen ajatus kautta terveiset, Kimmo, sinulta kaikille Ennakkostudion katsojille ja raviväelle, joka odottaa jo sitä maaliskuuta, että minkälaisia ajatuksia, minkälaisia terveisiä haluaisit raviväelle lähettää liittyen tähän AHR 2024? No, tietysti toivottaisiin, että mahdollisimman moni tulisi paikalle seuraamaan, että nyt ollaan niin kuin tavallaan vuosi tehty niin kuin töitä tämän tapahtuman eteen ja me uskotaan, että se on parempi kuin viime vuonna ja haluttaisiin tietysti, että muutkin tulee kokemaan sen ja
se on tietysti se on hieno tapahtuma ja kyllä tietysti ehkä vähän vaikea kehua sitä itse näin, mutta kyllä mä soisin, että kaikki tulisivat sankoin joukoin mukaan sinne. Kyllä tuo on helppo allekirjoittaa, se tunnelma on jotain ihan maagista, kun itse tapahtuma on käynnissä. Kiitos paljon Kimmo, että ehdit jakamaan näitä ajatuksia ja eikö se niin mene, että täysillä eteenpäin ja sitten maaliskuussa Mäntyvaarassa taas tavataan. Se on juuri näin, että siellä nähdään silloin. Jes, hyvä. Kiitos Kimmo ja mukavaa päivänjatkoa sinne. Kiitos. Tällaisin tunnelmin päätellään jakso 1. Ja nyt sitten tärkeä info teille, jotka tätä jaksoa seurasitte ja aiotte seurata jatkossakin. Nimittäin jakamalla tämän videon olet mukana tällaisen upean Arctic Horse Race Tupsupipon arvonnassa. Ketä haluaisit nähdä ennakkostudiossa, minkälaista materiaalia näihin haluaisit, voisi myös siihen vaikuttaa. Käy kertomassa, kommentoimassa, anna äänesi ja olet mukana tekemässä tämmöistä yhteistä hyvää meininkiä kohti AHR 2024 tapahtumaa. Nyt ei muuta kuin ensi kertaan. Moi!